Ensimmäinen erä Mystery Boostereita myyty. Täytyy tehdä lisää. Tommonen tuli. Hyvin pakattu. Täältä tuli tämmösiä vanhoja kortteja. Nää oli kaikki semmosia, mitä mulla puuttu vielä ostohetkellä. Mulla tuli tää Dodrio ja Tauros toisessa paketissa viime viikolla. Mutta nää näyttäis, että on paremmassa kunnossa, varsinkin Dodrio. Tauroksessa vähän jotain tuolla takana, mutta saattaa olla, että sekin oli parempi kuin se viime viikkoinen. Sitten täällä on Pinsir, joka multa puuttu. Tää oli aika jees nippu. Sieltä samasta kuoresta tuli myös seuraavanlaisia kortteja. Ne on sleeveissä, siitä voi päätellä jo jotain. Paitsi toi yksi, mikä se on. Rapidash. Sekin mut puuttuu. Yes. Vileplume. Tää on tällä vähän huonompi kuntoinen. Mun se oma Vileplume, mikä mulla on jo, on myöskin huonossa hapessa. Tää on ehkä aika lailla samassa kunnossa. Mutta just puhuin tossa noin, että nämä huonokuntoisetkin kortit myy yllättävän hyvin. Siis mä oon niinku oikeesti vähän ihmeissäni, että miten hyvin nämä myy. Gengar Fossil Setistä. Ihan törkeä hieno. Dragonair. Tämäkin multa puuttu. Muistaakseni. Hetkonen. Joo, mulla on vaan Dark Dragonair. Jep. Joo. Mr. Mime. Täällä on Vileplume. Tää on varmaan nyt sit mun paras Vileplume. Eli nää 2 Vileplumea, mitä mulla on nyt, niin mä saan niitä sitten laitettu houkutteeksi johonkin noihin pinkkoihin. Siellä on Snorlax. Tämmönen mulla oli jo. Tääkin on sit legendarisetistä. Hitmonchan. Olo. Nice. Täällä oli Articuno Fossil Setistä. Mun ensimmäinen Legendary Bird ekasta generaatiosta. Ninetales. Tosi hieno kortti. Sitten viimeiseksi mun oma suosikki. Gyarados. Tää on makea. Tää vie mut niinku takas lapsuuteen. Tää oli toiselta keräilijältä tämä nippu. Tää oli varmaan tähän mennessä niinku mun arvokkain hankinta kerralla. Siinä oli niin monta semmoista, mitä multa niinku puuttu samalla myyjällä ja sitten vähän sai hinnasta tingittyä ja nää tuli vähän niinku silleen niinku vähän siinä kyljessä sit näitten kanssa niinku. Kyllä mä niistä maksoin, mutta en mahdottomia. Mä uskon, että nämä Vileplumit, niin nää on ihan hyvä lisä sitten noihin mun pinkkoihin, mitä mä myyn. Ja mä saan tosi monta ruksitettua nyt mun listasta, mitä mut puuttuu. Mahtavaa. Jatketaan. Lisää Mystery Boostereita. Ja tämmönen kolahti tuolta. Yki.
vanhempia kortteja. Kaikki sliiveissä. Kivassa kunnossa. Katsotaan mitä se on syönyt. Blanche Vulpix. Tosi hieno kortti. Sabrina Ghastly. Blanche Ponyta. Blanche Vulpix. Brock's Training Method. Gorgas Peachy. Lieutenant Surges Voltorb. Sabrina Drowsy. Cerulean Citykin. Sabrina Ghastly. Misty Seal. Lance Growlite. Näitä tuli 2, vaikka se piti olla se toisen. Se eri Ghastly. Arvasinkin, että tässä saattaa käydä näin. Kun sieltä pikkailin niitä. Laitoin kyllä numerot perään, mutta tää on mun suosikki näistä.